Hyvää huomenta minunkin puolestani. Olen Marja-Leena Perälä ja olen myös tässä LAPE-kuvioissa jollain tavalla mukana. Siinä toimintakulttuurin muutososiossa erityisesti tähän tietopohjaan liittyvää suunnitelmaa olen valmistellut ja ehkä jatkossa vähän muitakin osioita siinä. Tässä työpajassa keskitytään hyvin siihen asiakastyön tasoon. Tietysti kun tässä on kysymys matalan kynnyksen palveluista siinä. Itse nostan sen tarkastelukulman oikeastaan näihin samoihin asioihin, mutta katson sen johtamisen näkökulmasta. Ja jos johtamisen, monet näistä kysymyksistä vaatii johtamista, mitä tässäkin on keskusteltu. Ja luulen, että sen sellainen niin tämä matalan kynnyksen niin kuin asiatkin hyötyisivät siitä, että löytyisi jotakin semmoisia yhteisiä periaatteita, koska näissä eri tiimeissä jo tuli hyvin vahvasti sen tyyppisiä asioita, joita voisi niin kuin linjata jo yleisemmin lasten, nuorten ja perheiden palveluihin. Ja itse asiassa, jos ajattelee mitä tahansa pulmaa sillä käytännössä, niin viime kädessä kääntyy johtamisen kysymykseksi. Se johtamisen kysymys voi olla sen yksittäisen työntekijän oman työn johtamista, se voi olla lähiesimiehen johtamista, se voi olla yhteistyökysymyksiä muiden kanssa tai joko jopa niin, että sitä ei kerta kaikkiaan se niin kuin organisaation johto edellyttä sen jotakin toimenpiteitä. Ja miksei voi ajatella, että se ulottuu aina sinne kansalliselle tasolle asti. Eli johtaminen on hyvin pitkälti kaikessa meidän omassa työssämme osa sitä. Ja entistä enemmän korostetaan sen yksittäisen työntekijänkin vastuuta johtaa sitä omasta työstä ja työn tulosta. Eli sitä työorientaatiota sillä tavalla, että se tuottaa tulosta. No sitten tämä yhteensovittava johtaminen. Tämä on hyvin laaja kysymys siinä. Ja tästä on tehty pari kirjaa koskien tähän monialasta niin kuin opiskeluhuoltoa ja että myös sitä yhteensovittavaa johtamista, joka käsittelee koko tätä lasten, nuorten, perheiden palveluja. Mutta siinä kaikessa niin kuin yhteisenä teemana on se, että pyritään tätä hyvinvointi- ja terveyserojen kasvojen taittumiseen tai vaikuttamaan siihen. Ja tämä tarkoittaa ihan sitä, että siellä se tukee sellaisia toimenpiteitä, joissa katsotaan tuen ja palvelun oikea-aikaisuutta, huolten tunnistamista varhain ja niihin puuttumista. Ja painottaa tätä edistävää ja ehkäisevää toimintaa ja sitä työorientaatiota. Myös tätä vaikuttavien menetelmien käyttöä, käytön valtavirtaistamista, toimintatapojen yhtenäistämistä, jotka vahvistavat tätä avun saamista. Samoin sitten lapsen, nuoren ja perheen osallistumisen niin kuin edistämistä, mikä vahvistaa sitten asiakaslähtöisyyttä ja sitten palvelujen osuvuutta tarpeeseen. Siitä siinä keskinäisessä, kun otetaan se lapsi ja nuori ensiksi, siihen dialogisesti tarkastellaan heidän tarpeitaan. Se merkitsee myös saatavilla olevien voimavarojen tarkoituksenmukaista käyttöä, kun alueen voimavaroja yhdistetään ja sitoudutaan yhteisiin tavoitteisiin, paitsi että yhdistetään alueen voimavaroja, mutta sinne yhdistetään myös erilaista asiantuntemusta, joka aina on enemmän kuin yhdenlainen asiantuntemus. Ja sitten myös näiden soten ja kuntien mukaan lukien muut kumppanit, niin kykyä toimia proaktiivisesti, uudistaa toimintaansa aktiivisesti. Ja tämä sillä tavalla, että se on niin kuin osana omaa toimintaa, osana sillä tavalla, että se tapahtuu sillä, niin kuin johdettuna, ei irrallisena osana jostakin omasta toiminnasta. Eli yhteensovittava johtaminen luo edellytyksiä näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Ja yhteensovittava johtamiseen liittyy myös palvelujen integroiminen. Ja tämä on sitten oikeastaan semmoinen virallinen määritelmä, mitä ymmärretään sillä integroimisella, että siellä nähdään se tarpeellisena kun, niin kuin asiakkaiden näkökulmasta. Se parantaa palvelujen yhdenvertaisuutta ja se järjestää ne kustannustehokkaasti ja vaikuttavasti. Tavoitteena on yhdistää eri sosiaali- ja sote-ammattilaisten osaamista, palveluita ja toimenpiteitä.
Siksi asiakkaan arviointi kokonaisuutena tieto siirtyy sujuvasti toimijoiden välillä. Ihmiset siirtyvät joustavasti asiantuntijalta toiselle kokonaiskuva ja saadaan sitä kokonaiskuvaa tästä heidän tilanteestaan. Vältytään päällekkäisiltä toimenpiteiltä ja jonottamiselta. Asiakas saa mahdollisimman vaikuttavia oikea-aikaisia palveluja. Lisäksi palvelut ovat tehokkaasti ja taloudellisesti järjestettyjä. Eli tässä tämä integraatiotavoite, joka on oikeastaan määriteltynä tässä sotessa niin kuin lopputulostavoitteena, mikä se on niin kuin päämääränä. Ja se, että kuitenkin jos ajatellaan sitten tätä integraatiota ja yhteensovittamista, niin siinä on olemassa hyvin monenlaisia asteita. Ja tässä päämäärässä, niin siellä on, niin kuin tarkastellaan, se huomio keskittyy tähän fokukseen, eli palveluihin kokonaisuudessaan, ei se huomio ei ole yksittäisissä palveluissa. Tavoitteet, suunnittelu ja päätöksenteko tehdään yhdessä niiden relevanttien tahojen kanssa, joita se asia koskee. Ja toimitaan sitten yhteisten päämäärien ja tavoitteiden mukaan. On sitten olemassa myös, tai tarvitaan semmoisia yhteisiä rakenteita ja sitoumuksia, yhteinen rahoitus, voimavarat, henkilöstön johtaminen. Ja tässä jo mennään siihen, että on olemassa yksi johto ja yksi budjetti sitten sille teema-alueelle. Eli tässä voidaan ajatella, että se on lapset, nuoret ja esimerkiksi lapset, nuoret ja perheet. Mutta sitten se, mikä tässä on keskeistä, niin on se, että on olemassa selkeä mandaatti saatu kansallisella tasolla, se on, tai tarvittaessa se annetaan sitten maakuntatasolla tai kuntatasolla, jos ajatellaan sitä tulevaa organisaatiota. Ja siinä laaditaan yhdessä strategisia suunnitelmia, kumppanuuksia. Siinä ei olla vastuullisia paitsi vain itselleen, niin siinä ollaan myös vastuullisia näille muille kumppaneille. Sitten organisaatiot yksilöiset menettävät osan autonomisuudesta. Tämä on hyvin semmoinen mielenkiintoinen, joka varmasti niin kuin koskettaa monia tahoja siinä, että jos joku toinen taho tulisi määräämään tai jotenkin rajoittamaan heidän sitä päätösvaltaansa tai oikeuttaan tehdä jotakin asioita. Mutta se liittyy tähän integraatioon niin kuin olennaisena osana. Ja se, että se siirrytään toimijakeskeisyydestä kumppanuuteen, että se ei ole se, että itse tehdään, vaan se on aina se kumppani. Eli tuo ensimmäinen, että se fokus on olemassa se palvelu kokonaisuudessa. Se on fokus on asiakkaassa ja hänen palveluissaan, ei omissa töissä ja toiminnoissaan, jota mukautetaan sitten tarpeen mukaan sitten näiden suhteessa tänne muun toimijakokonaisuuden kanssa. Ja sitten se varmaan ajan kanssa tapahtuu, että organisaatiolle muodostuu uusi identiteetti. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaakaan, niin se on varmaan jotain sitä, että me ei olla enää se sama organisaatio, mikä on tällä hetkellä, vaan sitten se, että kun tämä saadaan toimimaan, niin siihen tulee jotakin sellaista uutta, joka voi olla myös hyödyllistä itselleen tai koetaan niin kuin tuloksia tai mielekkääksi itselle. Niin kuin tuossa sanoin, että se integraatiota voi olla eri laajuista. Ja että nämä yhteensovittavat toimet, ne voi olla virallisia, ne voi olla kansallisen tason toimenpiteitä, ne on lakeja, asetuksia, ohjelmia, maakunnassa tai kunnissa tehtyjä niin kuin tämmöisiä virallisia päätöksiä. Tai sitten ne voi olla tämmöisiä informaalisia, epävirallisia, keskinäisiä sopimuksia. Ja se toimintakulttuuri on yksi sellainen ilmenemismuoto. Ja entistä enemmän tässä soten ympyröissäkin ja kansainvälisestikin tulee esille tämä, kun puhutaan tästä yhteensovittamisesta, niin tulee esille tämä sopimuksellisuus. Tämä sopimuksellisuus on siinä mielessä niin kuin huomattavasti joustavampi kuin tämmöiset viralliset päätökset, joka sitten, niin kuin, ja se mahdollistaa myös sitten siellä asiakastyön tasolla ja tehtäviä sopimuksia. Ja sitten tätä yhteensovittamista on eri asteista. Se riippuu myös aika lailla rajatusta toiminnasta. Puhutaanko nyt opiskeluhuollosta, puhutaanko perhekeskuksesta, puhutaanko jostakin yksittäisistä palveluista vai katsotaanko sitä lapsia ja nuoria perheitä kokonaisuuksina. Se niin kuin määrittää myös sitä, että ketä siellä on ja millä tavalla siihen toimintaan tullaan mukaan. Eli siellä on sitten voidaan ajatella, että siellä on jopa täällä kansalliselta tasolta makrotason
näkökulmakin tähän tulee, että tulee lait, asetukset, kansallisen tason toimenpiteet, kansallinen ohjaus. Ja sitten ollaan täällä mikrotasolla ollaan pitkälti tässä keskinäisissä sopimuksissa. Ja eli tämä onko se pääasiakan työtä, tiimin työtä, palvelukokonaista, toimialoja ja organisaatiota. Mutta se, että mitä tässä niin kuin tätä yhteensovittavaa johtamisella sitten niin kuin tarkoitetaan, niin se on oikeastaan tuolla alussa jo esille tuli, että se on asiakaslähtöisten oikea-aikaisten yhdenvertaisten vaikuttavien laadukkaiden palvelujen tuottamista siten, että siinä otetaan huomioon lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuus ja osallistuminen. Johtajat voivat edustaa sekä palvelujen järjestää kansallisella tasolla, sotessa, kunnassa. Se voi edustaa tuottajaa, julkinen, yksityinen, kolmas sektori sekä ammattilaisia. Se yhteensovittava johtaminen koskettaa kaikkia eri tehtävissä ja organisaatioissa olevia lasten, nuorten ja perheiden kanssa työskenteleviä ammattilaisia ja palveluja tuottavia tahoja. Keskeistä tässä yleensäkin on yhteisiin tavoitteisiin sitoutuminen. Se, että sitoudutaan siihen tavoitteisiin, mutta keinot voi olla eri alueilla sen saavuttamiseksi, niin kuin voi vaihdella. Ja tämä sitoutuminen näihin yhteisiin tavoitteisiin ja niihin pyrkiminen, se tuo sen yhdenvertaisuuden, yhdenmukaisuuden, palvelun laadun sitten myöskin niin kuin eri, esimerkiksi maakunnissa tai erilaisissa niin kuin ympäristöissä oleville palveluille. No sitten se, että mitä tässä johdetaan. Ja oikeastaan tässä käytän sitten tätä Every Child Matters tai Children First Brittein saarilla olevaa sitten tätä kuviota tai käytettyä kuviota mukaillen. Se sopii erittäin hyvin myös tähän suomalaiseen tilanteeseen tässä. Tästä on niin kuin sanotaan sipulimalliksi tätä. Ja siellä on niin kuin ytimenä on tämä lapsen nuoren terveys, hyvinvointi ja oppiminen. Ja sitten siinä ensimmäinen kehä on tämä palvelujen integrointi asiakastyössä. Se seuraava kehällä on nämä yhteensovitetut toimintaprosessit, sitten yhteensovitetut strategiat ja yhteistoiminnan hallinnointi organisaatioiden välillä. Ja kaikilla näillä tasoilla on olemassa johtamista ja pitäisi olla niin kuin sillä tavalla selkeät niin pelisäännöt siitä, että kuinka tätä toimintaa johdetaan ja ne vastuut. Ja myös kaikilla näillä tasoilla nähdään, että on lasten, nuorten ja vanhempien osallisuutta. Ja se pitää niin kuin olla mukana. Ja että siitä on olemassa seurantaa. Seurataan sitä tietoa, että miten tämä toiminta niin kuin etenee ja millä tavalla se palvelee sitten tuon päämäärän. Eli tämän lapsen, nuoren terveyden, hyvinvoinnin ja oppimisen näkökulmasta. Että siellä on mukana nämä kehitysympäristöt, vanhemmat, perhe ja nämä vapaa- ja yhteisöt. Ja no asiakastyössä, niin siellä keskitytään tämmöistä asiakaslähtöistä korkealaatuiset yhteensovitut universaalit palvelut. Tämä on se, niin kuin se tavoitteena, josta sitten on helppo pääsy tehokkaisiin kohdennettuihin erityis- ja erikoistason palveluihin. Ja sitten palvelut tuottaa osaava ja tehokas työvoima. Eli tässä tullaan siihen, että millä tavalla tämä työvoima niin saadaan toimimaan, tai heillä on se tarvittava tietotaito. Ja sitten jos katsotaan niitä prosesseja, siellä on kansallisesti yhteinen menettely lasten, nuorten ja tarpeiden tunnistamiseksi, joka voi olla sitten niin kuitenkin, jos ajatellaan sitä lasten tilannetta, niin se voi olla painottua eri tavoin eri asioissa. Ja sitten on tähän tiedon ja informaation jakamiseen ja sitten yhteinen toiminnan arviointi ja suunnittelu, että mennään tänne prosessien tasolla. Ja sopiminen vaikuttavista menetelmistä ja niiden käyttöönotosta asiakastyössä. Vaikuttavia yhtenäisten käyttöönotto ja tässä, että kyky työskennellä integroidusti ja lopputulosorientoituneesti. Tämä on hirvittävä iso asia tässä ja siinä, että millä tavalla tähän pystytään kytkemään sitten myöskin sit se, että mitä uutta tarvitaan paitsi ne toimintayksiköt, niin koulutus ja ammatillinen koulutus kokonaisuudessaan.
Ja sitten sopiminen yhteisistä prosesseista niin kuin yhteistoiminnan ja integraation lisäämiseksi näissä universaalien palveluiden, muiden peruspalvelujen, koulun, varhaiskasvatuksen, oppilaitoksen, erikoistason hoidon ja muiden sektoroiden välillä. Eli tämä muut, että tällä tasolla sovitaan sitten niistä yhteistä pelisäännöistä, yhteisistä käytännöistä. Ja sitten tämä strategiataso, siellä on tarkoitus, että kootaan kaikki paikallisia palveluja tuottavat kumppanit yhteen, tai siis ne koskee niitä palveluja, jotka jotenkin liikuttaa tai tuottavat sillä alueella lapsille, nuorille ja perheille palveluja. Tehdään yhdessä tarveanalyysi ja suunnitelmat, voimavarojen suuntaaminen ja kohdentaminen tarpeiden mukaan, priorisointi, tasapainottaminen sitten kansallisten ja paikallisiin tarpeisiin. Eli tehdään esimerkiksi maakunnassa. Painotetaan, että kuntakohtaisesti tai alueellisesti, että minne suunnataan niitä tarpeita. Eli se on strategiatason toimintaa. Sitten siinä se, että tarkastellaan, että mitä yhteistyötoimikuntia, miten tämä budjetointi hoidetaan, toiminta yli organisaation rajojen palvelutarpeen tunnistamisessa, palvelujen voimavarojen ja rahoituksen määrittelyssä. Ja sitten tämä organisaation yhteistoiminnan hallinnointi, niin sehän useasti on sitten säädöksiin perustuva velvollisuus tuottaa integroituja palveluja ja sen edellyttämät järjestelyt. Ja vastavuoroinen luottamus, eli tämä käsittääkseni on myös siinä sote-laissa tänä päivänä meillä. Ja siinä avainasioita tämän organisaation välisessä yhteistoiminnassa on tämä tehokas paikallinen johtaminen. Eli se johtaminen ottaa niin kuin tämän haltuun kokonaisuuden. Kaikkien kumppaneiden täydellinen sitoutuminen, selvät vastuut, suhteiden perustuminen luottamukseen, sitoutuminen yhteiseen visioon, haluttuihin lopputuloksiin ja muutoksiin. Ja keskeistä siellä on sitten, että tällä on olemassa tämä avainkumppaneiden ja organisaatioiden ylempien johtajien osallistuminen strategiseen johtamiseen ja muutoksen suuntaamiseen. Eli siellä tulee se siunaus eli ja mandaatti sieltä toimintaan. Eli tässä on yhteenvetona vielä siinä tullaan tässä, että nämä yhteensovittaneet asiakastyössä, asiakaskeinen työ, monialaiset tiimit, yhteensovitetut palvelut, nimetyt työntekijät kuuluu tähän kokonaisuuteen. Sitten on tämä prosessi, tiedon informaatio, joka on yleinen arviointi ja suunnittelu. Strategioiden integrointi sitten, ja siellä tulee niin kuin nämä laajemmat suunnitelmat, suunnitelmien yhteensovittaminen ja tämä budjetointi. Ja sitten organisaatioiden ja hallinnon alat ylittävä johtaminen, suuntaaminen ja sopimukset yhteistoiminnasta ja vastuista noin laajemmin. No, miten tätä voi toteuttaa yhteensovittavaa johtamista käytännössä? Tässä seuraavassa otan jotakin esimerkkejä tuosta luo luottamusta oikeastaan siitä kalvosarjasta sitä mukaillen, koska siinä on niin kuin viety eteenpäin niitä asioita, joita on sitä yhteensovittava johtaminen kirjassa. Ja en ota kaikkia, koska täällä varmaan keskustellaan nyt erityisesti niistä palvelujen tasosta, palveluista. Ja miten ne ryhmitellään, ne on vähän vanhahtavasti varmaan tässä. Mutta tämä oli se meillä se kirjo. Se kirjo on moninainen, se moninaisuuteen tulee vielä kirjot. Siellä on julkista yksityistä että sitten kuntien järjestämää. Ja myöskin järjestöjen tuottamia palveluja. Ja lisään tähän tuo se, että lapset ja nuoret kasvavat ja kehittyvät ja niiden palvelut muuttuvat. Et siinä tulee vielä se oma lisänsä kokonaisuuteen. Ja nyt sitten se, että tässä tehdään sitä rajanvetoa siihen, että mitä kuuluu nyt sote-palveluihin ja mihin se raja piirretään. Sitä en ole tässä tehnyt sitten, mutta tiedetään kuitenkin, että osa lasten, nuorten ja perheiden palveluista jää kuntiin, joka tuo sen oman rajapintansa, mutta jos katsotaan yhteensovittamista, aina muodostuu joku rajapinta, joka täytyy ylittää. Ja sille on niin kuin kehitettävä käytännöt se, että mikä se on se paras
sitten se rajapinta, niin sitä on niin kuin se varmaan kuullaan sitten tässä, mitä tässä päätetään. Ja sitten jos katsotaan sitten tämä yhteensovittavan johtamisen niin kuin näkökulmasta, niin meillä on se päämäärä, on lasten, nuorten hyvinvointi ja terveys. Ja kaikkea, mitä tässä toimitaan, niin se peilataan sinne, että miten tähän tavoitteeseen päästään. Miten luodaan se, että on lapsilla ja nuorella suotuisa kehitys, miten, että meillä on vahvaa vanhemmuutta. Ja miten sitten, että tämä terve kasvu ja kehitys mahdollistuu. Ja tässä on se tuen oikea-aikaisuus yksi sellainen keskeinen asia. Ja sitten se, että mitä meillä tähän palvelutoiminnan kohtaan laitetaan. Ja nythän vahvasti on tehty tätä, että on edistävä ja ehkäisevää toimintaa, on kumppanuuden ja osallisuuden vahvistamista, nämä yhteensovittaminen. Ja sitten se, että meillä on tietyt arvolähtökohdat tai periaatteet, joita me pidetään tärkeinä. Tämä hyvinvoinnin tasa-arvoisuus, asiakaslähtöisyys, näyttöön perustuvuus, joka sitten on sen johtamisen tehtävä, että millä tavalla tämä palveluiden toiminnallinen kokonaisuus sitten niin kuin johdetaan sillä tavalla, että se päädytään tuonne päämäärään. No, siinä tässä on jaettu oikeastaan 6 alueeseen siinä tässä yhteensovittavassa johtamisessa, että mitä pitäisi tehdä. Niin siellä sanotaan, että varmistaa tämmöinen yhteistyön edellytykset johtamisella, yhtenäistä toimintakäytännöt, vahvista osallisuutta ja kumppanuutta, varmistaa tarpeiden mukaiset palvelut, varmistaa asiakasprosessien sujuvuus, vahvista henkilöstön yhteistyöosaamista ja hyvinvointia. Ja tässä, jos katsotaan tätä ensinnäkin nämä edellytykset johtamisella, se, että kunnan talous- ja toimintasuunnitelmassa on riittävät voimavarat ja muut edellytykset, se on se yksi asia. Siellä katsotaan, mikä taho vastaa palveluista ja huolehtii siitä, että on riittävät palvelut. Miten varmistetaan palvelujen strateginen monialainen valmistelu, että kaikki näkökulmat tulee sinne. Tarvittavat näkökulmat ja se kaikki tarvittava tieto sinne. Mitä sitten tuotetaan omana kuntien yhteisenä tai yhdessä yksityisen ja kolmannen sektorin kanssa? Miten vahvistetaan edistäviä ehkäistä toimintaa, eli niitä toimenpiteitä? Miten monialaista toimintaa johdetaan? Ja myös sitten tämä, että miten varmistetaan, että tämä suunnittelu perustuu ajantasaiseen tietoon lasten perheiden terveydestä, hyvinvoinnista sekä palveluista ja kustannuksista. Ja tämän kattavan tiedon saaminen tässä on keskeistä, miten ne saadaan, miten varmistetaan, että kustannuksista saadaan tietoa sekä hyvinvointipalveluihin että korjaaviin palveluihin liittyvistä kustannuksista. Miten tämä lapsivaikutusten arviointi, kuka siitä vastaa ja huolehditaanko siitä jatkuvasti kaikissa tilanteissa. Ja miten näitä keskeisten lapsia ja perheitä koskevien suunnitelmien valmiusta ja laadinta voidaan sovittaa yhteen? Se olisi tietysti ihanaa, kun se olisi vain se yksi suunnitelma, jota täydetään, mutta se, että kuitenkin, että tämä suunnittelussa voitaisiin hyödyntää ainakin sitä tietoa, mitä kerätään samaa tietoa voidaan käyttää eri suunnitelmissa. Sitten on tämä yhtenäistä tämä toimintakäytännöt. Että se, että tässä tullaan nyt tähän monialaisen ryhmän tarpeeseen, koska monialainen ryhmä on erityisesti tässä horisontaalisessa yhteistyössä toimii sillä tavalla, että se yhtenäistää käytäntöjä ja se vie näitä asioita sinne käytännön tasolle. Mutta sillä on myös se merkitys, että se tietää, mitä siellä käytännön tasolla tapahtuu, niin se on myös valmistelemassa suunnitelmia sinne kunnan johdon suuntaan. Eli sillä on se tietty mandaatti hoitaa niitä asioita. Miten ryhmän niin kuin toiminta integroituu sitten tähän päätöksentekoon? Siinä se on keskeistä, että meillä on lukemattomasti hyviä hankkeita, joista ne hyvät ideat eivät varmasti ole jo viety päätöksentekoon, ja eikä myöskään sitten sillä tavalla, että niistä olisi saatu sitten valtaistettua sitä käytäntöä. Millaisia palvelukohtaisia yhdyshenkilöitä tarvitaan siellä sitten? Ja tässä on se
yksi esimerkki siitä, mikä meillä oli siinä yhteensovittava johtaminen kirjassa, jossa nähdään sitten, että me tarvitaan sitä horisontaalista että vertikaalista johtamista. Eli tämä on olemassa se linjajohto, jota pitkin sitten viedään siihen kunnalliseen tai maakunnalliseen päätöksentekoon. Mutta sitten on olemassa myös ryhmä, joka sitten yhdessä sovittaa niitä asioita, joita sinne päätöksentekoon viedään eteenpäin. Ja sitten on olemassa näitä monialaisia ryhmiä, joissa kenties katsotaan suppeammalta alueelta niitä asioita. Siellä on niin kuin erityisesti asiakasprosessien kehittämistä ja käytäntöjen yhtenäistämistä. Ja tämän lisäksi tietysti on näitä asiakaskohtaisia monialaisia ryhmiä, jotka liittyy siihen ja vaihtuvia ryhmiä. Niin kuin tässä opiskeluhuollossa on tämä opiskeluhuollon ohjausryhmä. Ja tämä opiskeluhuoltolaissa on, laki taitaa olla ainoa tällä hetkellä. Mä tiedän, että nuorisolaissa taitaa olla suositus tämmöisen monialaisen ryhmän perustamisesta, mutta opiskeluhuoltolaissa on tämä monialainen opiskeluhuoltoryhmä ainoana asiana, joka on lakisääteinen, jossa joka koordinoisi tämä opiskeluhuollon toiminta ja valmistelee sitten myöskin tätä kunnallisen päätöksentekoon tai hyvinvointisuunnitelmaan niitä opiskeluhuollon osuuksia. Sitten on tämä yhtenäistä toimintakäytännöt. Siinä tulee tätä sopimista näistä prosessien koordinaatiosta. Sitten se, että toimintakulttuurin tukemista, tiedon siirtymistä viivettömältä tuottajien välillä, vaikuttavista käytännöistä, tiedon saaminen, sopiminen yhteisistä toimintatavoista. Sitten tulee tämä osallisuutta ja kumppanuutta koskevat asiat, miten lapsia ja perhe, miten vahvistetaan sitä lasten ja perheiden osallisuutta tässä kokonaisuudessa, kehittämisessä, päätöksissä, se tavoitettavuus, työntekijöiden tavoitettavuus ja mitä tietoa lapsesta välitetään muille, että se on ymmärrettävää ja lapsi tietää oikeusturvansa. Ja tarpeenmukaiset palveluissa myöskin sitten katsotaan sitten näitä muita asioita. Tämän mä hyppään yli, koska siellä tässä teillä varmasti on hyvin paljon sitä uutta asiaa, mutta tässä on ryhmitelty nämä lasten perheiden arkea tukevat palvelut. Tässä onkin näköjään. Ja, niin, tästä osallisuuteen ja kumppanuuteen vielä liittyen sitten, että tulee tämä kumppanuus muiden työntekijöiden kanssa, siitä sovitaan ja miten näistä yhteistyötavoista sovitaan ja tehdään näitä sopimuksia, kuka vastaa, että ne, ja näin tässäkin on hyvä olla, koska niitä sopimuksia tulevaisuudessa todennäköisesti tulee olemaan huomattavasti enemmän, että miten niistä tehdään yhteiset linjaukset. Sitten käyn nämä läpi tässä, mutta aika päättyy. Tuossa, niin että tässä on nämä varmistetaan tarpeiden mukaiset palvelut. Ehkä sille kaikille suunnattuja palveluita, sitten on tämä kohdennettu ja sitten on korjaavia palveluja. Tätä asiakasprosessien sujuvuus, siitä puhuttiinkin, siellä on myöskin näitä toimenpiteitä. Ja se, minkä tässä loppuun haluan ottaa esille, se, että tämän horisontaalisen ja vertikaalisen integraation näkökulma, että meillähän on pyrkimys siihen, että se on toiminta on, että pyritään tuohon vihreällä rajattuun alueeseen, eli on yhteistoimintaa. Me toimintaa koordinoidaan niin sillä linjajohtamisen kautta, että myös on sitten menettely, siis kunnan johtoon tai maakunnan johtoon tai mihinkään virallisesti nimetty mandaatti tämmöiselle ryhmälle, joka valmistelee sitten horisontaalisesti monialaisesti niitä lasten, nuorten ja perheiden palveluja. Ja se siirtymä on tuonne yhteistoiminnan suuntaan. Mutta se, että miten tässä, kun tämä sopimuksellisuus tietyn tyyppiset, tähän tulee niitä yksityisiä yrityksiä, jotka vaan keskinäisiä sopimuksia hyvin rajatuista asioista, että päästäänkö me missä määrin siirtymään. Että tämä tulee olemaan varmaan haaste siinä tulevaisuudessa sosiaali- ja terveydenhuollossa. Mutta päätän tämän esitykseni tähän, että kiitos.
Kiitos Marja-Leena. Kyllä sulla oikeastaan on vielä ihan hyvin aikaa, mutta se on erinomaista, koska nyt kommenteille ja kysymyksille meillä on reilusti tilaa ja aikaa. Ensiksi oli Päivi ja sitten Päivi edessä. Kiitos oikein hyvin jäsennellystä esityksestä, että sitä oli nautinto kuulla, mutta että ehkä mun ajatus harhaili. Mä en niin kuin huomannut, että oliko siellä jossain mulla, niin kuin ainakaan tässä lopussa, niin ei ollut sitä, mitä oli sitten Marjatan esityksessä, oli se yhteinen tietoperusta. Ja mulla on ainakin niin kuin oma ihan henkkohtainen kokemus kliinisestä työstä niin kuin se, että jos työntekijöillä on erilainen, jos työntekijöillä on eri näkemys siitä lapsen kasvusta ja kehityksestä, että voi olla niin kuin erilainen tietoperusta esimerkiksi, niin, tai samanlainen ymmärrys siitä, että mitä se perhe tarvitsee. Mutta sitten se, että jos on erilainen ymmärrys siitä, että mitä lapsen, niin kuin mä ajattelin, että jos me puhutaan psykososiaalisesta kasvusta ja näin, että jos on erilainen, koska siihen hirveän usein, niin kuin, ainakin mun mielestä tulee semmoinen niin kuin jänkätystilanne ihan käytännön työn tasolla, että jos joku sanoo, että tämä lapsi haluaa terapiaa, mutta sitten toisella on erilainen ymmärrys, että tässä tilanteessa joku muu olisi parempi, ja se ei ole mun pahantahtoisuutta, että mä en järjestäisi lapselle terapiaa, vaan se on sitä, että mun tietopohjan perusteella se ei hyödy, tai sitten, että käytetään just, että tässä oli ihanaa ja hyvin vahvasti nämä näyttöön perustuvat menetelmät, mikä olisi tosi tärkeää, mutta sitten kuitenkin, kun meillä on myös menetelmiä, jotka perustuu johonkin toisenlaiseen paradigmaan, ja sitten voi olla niin, että opetetaan toisille työntekijöille jotain muuta ja toisille jotain muuta, ja sitten ne näkemykset. Mutta ehkä sä löysit sieltä ehkä mun. Joo. Mut ei ainakaan se ei tule niin vahvasti. Sain kiinni, ja myös on erittäin tärkeä juttu tuo, kyllä. Mutta se liittyy siihen kokonaiseen siihen toimintakulttuuriin. Meidän pitää niinku pystyä, se toimintakulttuuri, ja sitten toinen juttu, ja se tietopohja, asia, jossa kerätään, se sovitaan siitä yhteisistä tiedosta, mitä kerätään. Sitten siellä on myös sitten, kun katsotaan sitä lapsen, niin kuin, missähän täällä oli nyt sitten kanssa. Et varsinaisesti tuolla nimellä ei ole siis sitä yhteistä tietopohjaa, mutta sehän pitäisi tulla siinä, kun tulee se toimintakulttuuri muuttuu. Meillä on yhteinen käsitys siitä lapsesta ja kokonaisuudesta. Mutta kerro, miten tässä voisi niinku tätä vahvistaa. No mun mielestä ei ole niinku se, että mitä me siitä yksittäisestä lapsesta, mitä tietoa me kerätään hänestä, vaan se on se, että pitäisi päästä vaikuttamaan niihin koulutussisältöihin. Niin että olisi sosiaalityöntekijä, joo, psykologia ja lääketiede, olisi sama ymmärrys lapsen psykososiaalisesta kasvusta. Ja meillä on ollut hirveän vahvoja niinku paradigmamuutoksia, mä ajattelen lääketieteenkin sisällä, joo, ihmisen psyykkisestä kasvusta, ja ne vanhatkin elää, mutta että ainakin niinku nuori polvi saisi samaan. Ja se, mitä mä olen puhunut niinku lastensuojelutyöntekijöiden kanssa mietitty tätä yhteistyötä, että siitä tulee varmaan se hirveän vahva niinku ongelma usein lasten psykiatrian lasten suojelun kesken. Se olisi hyvä kyllä, että sen opetuksen puolen saisi mukaan kytkettyä hyvin varhaisessa vaiheessa myös tähän kokonaan LAPE-hankkeeseen. Koska se varmasti on sitä, että se luo sitä uutta sukupolvea tässä kokonaisuudessa. Hyvä idea. Joo, kiitos. Ja sitten seuraava. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä minusta valotti hirveän hyvin sitä, että miten tämmöinen yhteensovittava johtaminen on niin monitahoisesti vaativa asia. Tässä on Jaana Sahi Torniosta ja meillä on siellä semmoinen lapsiperhepalveluiden kehittämisaika meneillään. En puhu hankkeesta, vaikka se on hankkeistettu, koska hanke on vain lisää resursseja, vaan siellä kaupungissa kehitetään lapsiperhepalveluja. Ja siinä on kaksi linjaa. Se on toisaalta niin kuin palveluiden uudistaminen, mutta sitten toisaalta siinä on työhyvinvoinnin säilyminen. Tässä muutoksessa on niin kuin se toinen näkökulma. Ja tämä kaksitahoinen kehittäminen on paljastanut hirveän hyvin sen, että mitenkä tuo johtaminen muodostuu kuitenkin tätä nykyään vielä kunnassa semmoiseksi kompastuskiveksi, että vaikka ollaan yhtä mieltä näistä periaatteista ja sitten meillä on semmoisia kehittämislinjoja, 5 tai 6 kappaletta liittyen eri ennaltaehkäisyn tasoihin näissä palveluissa, niin sitten tämmöinen budjetoinnin osa-optimointi kuitenkin aiheuttaa sen, että sitten kun mennään sinne ruohonjuuritasolle ja sovitaan vessapapereista sun muista, niin sitä yhteistä ymmärrystä ei enää niin helposti löydykään. Saati sitten, että kun tämmöisissä vanhenevissa kunnissa kuntapäättäjät on tässä viime vuosikymmenen aika lailla suunnanneet katsetta tänne vanhuspalveluihin, niin tämä ajattelu, että ja yleensäkin tämän ennaltaehkäisevän työn
tuloksellisuuden tai vaikuttavuuden osoittamisen ymmärtäminen ei edelleenkään ainakaan minun mielestäni ole hirveän korkealla tasolla siellä, että se ikävä kyllä jää ehkä sinne periaatteen tasolle se keskustelu sitten. Ja hyvä tarkoitus, mutta se käytäntö tahtoo sitten kompastua rahaan. Haluatko kommentoida? Sanon vaan, että nythän luodaan sitä uutta organisaatiota, jos se sama budjetti. Joo, Arja Hastrup, THL. Mä pikkusen tähän tavallaan, että miten niin kun tämä oikeastaan ammattikorkeakoulut ja yliopistot on ajatuksena ottaa mukaan nyt tähän LAPE-kärkihankkeeseen. Siellä on, on valmistelussa tällä hetkellä pyöreän pöydän keskustelu tähän liittyen. Eli siellä on ammattikorkeakouluja ja yliopistoja kutsuttu mukaan tähän työhön niin, että me saataisiin pikkuhiljaa toteutumaan myös tämä, että tavallaan että nämä koulutussisällöt lähtisivät hiukan lähteen samaan suuntaan ja tavallaan sellaista yhteistä näkemystä lähtisi tulemaan myös sitä kautta. Joo, tässä on hyvä, että me jo aikapäivää lopetettiin puhumasta hankkeesta, koska tässä mennään niin valtavan monella eri rintamalla yhtä aikaa. Ja ennen kuin me kaikki tulevat ammattikorkeakoulu- ja yliopisto-opinnot muutetaan, koska sielläkin kestää oma aikansa ennen kuin sitä voidaan muuttaa, ennen kuin se tieto on sitten käytännössä, niin puhutaan varmasti 10 vuodesta. Et ihan nopeasti me ei saada aikaiseksi paljon, mutta varmasti saadaan ajan kanssa. Mutta siellä on vielä, ole hyvä. Joo, Esa Kohtamäki Porista, terve. Tuohon Tornion jatkaisin tavallaan se omankin semmoisen pelon. Edustan itse sivistyspuolta tässä kohtaa ja meillä on iso satasote tulee, jossa hyvin niin pystytään koordinoimaan tätä johtamista ja näitä palvelukokonaisuuksia, mutta miten se kohtaa sitten erilaiset kunnat. Eli että meillä on 23 erilaista kuntaa omine rahoineen ja henkilöineen, että millä tavalla se saadaan se johto sieltä niin kuin sitoutettua, plus että pystyykö se sote-väki sitten neuvottelemaan 23 eri kunnan kanssa näistä palveluista erikseen. Eli että siinä on semmoinen haaste, johon kannattaa nyt hyvissä ajoin kanssa lähteä miettimään niin kuin ratkaisuja ja malleja. Niin olen samaa mieltä, että se on se yksi avainkysymys, millä tavalla tämä hoidetaan, että onko siellä jokaisen kunnan kanssa erikseen vai ne palveluntuottajat, jotka siellä on, vai onko siellä joku sellainen yhteinen. Ja varmaan Marjana ehkä tietää sitten niin kuin tarkemmin sitä, että mitä te olette suunnitellut sen tähän kokonaisuuteen. Ihan nopea kommentti siihen vielä, että kumminkin niin ne pienemmät kunnat kammoksuu isoja kuntien tai kaupunkien tapaa hoitaa asiaa ja niin edelleen, että se kuntien välinen yhteistyö on vaikea haaste myös sitten sivistyspuolella. Joo, varmasti tässä on asennemuutos niin kuin monessa eri paikassa, monella eri tasolla otettava niin kuin isosti työn alle. Haluatko sä Marjana? Joo, kiitos. Olin pyytämässä puheenvuoroa, mutta en varsinaisesti vastatakseni tähän. Itse pidän, että se on edelleen niin kuin se on se yksi tärkeä haaste tässä. Että kyllä me ollaan niin kuin valtavan semmoisen kulttuurisen muutoksen edessä tässä, että miten me ajatellaan, että pystytään parhaiten niitä maakunnan lapsia, nuoria ja perheitä palvelemaan. Että kyllä siinä varmaan monta tuumaamisen hetkeä niin kuin tarvitaan. Ja nämä on kyllä, niin kuin, kiitos Marja-Leena tästä, nämä on kyllä erinomaisia välineitä, että miten me päästään niin kuin eteenpäin, että me saataisiin tätä yhteensovittavan johtamisen ajattelua menemään ihan sitten maakuntatasolla, että muuten me takutaan vanhoissa ympyröissä. Ajattelinkin Marja-Leena kysyä sulta, että kuis pitkällä me niin kuin tässä, mikä sun tuntuma on niin kuin käytännössä ollaan, että löytyykö niin kuin missä ja missä on niin kuin pisimmälle vietyjä esimerkkejä tästä? Koska sehän on usein se, että kun jotkut lähtee käytännössä menemään, niin sitten jotenkin on niin kuin helpompi päästä. Tai ketkä nyt lähtee tässä niin kuin pioneereiksi ja kulkemaan niin kuin etulinjassa. Tarkoitatko organisaatiota tai tahoja? No, mulla on huonosti tiedossa nyt. En ole seurannut tässä hetkeä, että on vähän niin kuin paneutunut eri asioihin tässä. En tiedä, millä tavalla tässä on edetty. Mutta yksi, mä niin kuin heitän vaan kysymyksenä sen, että mikä tämän ryhmän tarkoitus, onko se tuoda sille asiakastyössä toimivalle, tai onko meidän tarkoitus kouluttaa
asiakastyössä toimivia vai niitä johtajia, jotka kouluttavat tai huolehtivat siitä, että se asiakastyössä toimivat tietyllä tavalla. Tietysti meidän perimmäinen tarkoitus on se, mutta onko meillä voimavaroja siihen siis asiakastyössä toimivien kouluttamiseen muuta kuin koulutuksen tai jonkun tämmöisen alueellisen koulutuksen kautta? Et riittääkö se, että se johtajat saadaan linjaamaan yhtenäiset käytännöt esimerkiksi maakunnissa? Vai ja se johtaminen tarkoittaa sitten niitä lähijohtamisia siinä. Et kuinka paljon annetaan niinku vastuuta sitten tälle koulutukselle, haastetaan koulutusta tähän mukaan, tai sitten paikallisia toimijoita mukaan. Tämä on yksi sellainen asia, joka varmasti sitten niinku on tämmöinen voimavarakysymys. No, mutta varmasti se asennemuutos, että se tapahtuu kaikilla tasoilla, vaatii koulutusta ja vaatii koulutusta jatkuvasti. Et varmaan yksi kerta juttu ei vielä ole autuaksi tekevä tässäkään asiassa. Meillä oli tullut tuonne taakse yksi yleisökysymys. Kiitos Marja-Leena. Vieläkö voi hakea muutosagentiksi? Mitä STM sanoo? Onko agentin paikat täynnä? Kiitos, kun tämä on semmoinen, siis vielä ei ole, mutta kun tässä on semmoinen asia, että pallo on maakunnilla. Maakuntien pitää löytää niin kuin se, että STM ei niin kuin sano kuka minne ja rekrytoi, vaan maakuntien pitää sopia, että mikä taho ottaa vastuun tästä rekrytoinnista ja kuka henkilö siihen ehdotetaan. Tässä on nyt tämmöinen pieni testi, mutta vielä ei ole paikat täynnä, että periaatteessa näin on, mutta se menettelytapa on tämmöinen. Jos jotain kiinnostaa työ, josta ei vastuuta ja haasteita puutu, niin sinne vaan. Ehkä me mennään sitten eteenpäin ja